Pälkijärven pitäjäseuran kynttilän sytytystilaisuuteen. Ensin muutaman sanan tuossa sanon, sen jälkeen laskemme kynttilät tänne Raja- ja Laatokankarjalaisten muistomerkille sekä Pälkijärven että Ruskealan hautakiville. Laulamme virrestä 2 kappaletta asakeistöä ja sen jälkeen siirrymme tuonne Karjalaan ja muistopatsaalle ja laskemme sinne kynttilän ja laulamme siellä vielä sitten virren säkeistä. Ajattelin, että lukasen teille 6. joulukuuta runoosta kappaleita. Teille käsky kuului rajoillamme seistä, oli tehtävänne silloin mahdoton. Sinne jäivät ikuisesti monet teistä, teki valintojaan käsikohtaloon. Ovat rajalliset elämämme päivät, emme koskaan tiedä, kenen vuoro on. Monet palas, mutta liian monet jäivät, vuoksi kodin, isänmaan ja uskonnon. Ilman ontuvaa ystävääni olisimme vain läntisin lääni. Ilman miestä, jonka jalka on nyt puuta, olisi arkipäivä 6. joulukuuta. Ilman teitä selvinneitä jostain sieltä, puhuisimme nyt vierasta kieltä. Ilman heitä, joiden ristit ovat puuta, olisi arkipäivä 6. joulukuuta. Eivät koskaan mene umpeen sielun haavat, emme niitä pysty teille korvaamaan. Aivan liian harvat teistä nähdä saavat, kun me itsenäisyyttämme juhlitaan. Vielä vapaa on ja itsenäinen maamme. Se on sitä vuoksi suuren urheuden. Nöyrin mielin Suomen lippuun katsokaamme. Kiitos teidän, se on sinivalkoinen. Ilman ontuvaa ystävääni olisimme vain läntisin lääni. Ilman miestä, jonka jalka on nyt puuta, olisi arkipäivä 6. joulukuuta. Ilman teitä selvinneitä jostain sieltä, puhuisimme nyt vierasta kieltä. Ilman heitä, joiden ristit ovat puuta, olisi arkipäivä 6. joulukuuta.
toivoneet. Me saimme saman asunnon ja samat